kuvio kuntoon. Kiekko pelataan maalille, nyt tulee ensimmäinen maali. Mikko Perttu paluu kiekosta, pistää kiekon ohi Kasper Lehikoisen ja viekotijoukkueen ylivoimalla tässä ottelussa 1-0 johtoon. Ainoastaan 19 sekuntia tehtiin rangaistusta kulua, kun keupasentteri Mikko Perttu iskee kotijoukkueen tässä ottelussa 1-0 johtoon. Siitä kiekkoa maalille, Perttu pääsee kertalleen ja pääsee toistamiseen omasta paluukiekostaan pistämään kiekon kiekkopoikien maaliin ja siirtämään taululle lukemat 1-0. Ja nyt on sitten kasassa jo 5 tämän kauden osalta, kun 6. ottelu on käynnissä. Sieltä tulee Keupalle paikka ja Keupalle maali. Heljanko rakentelee tämän tilanteen, mutta maalintekijä lähtee sieltä sitten tuulettamaan ensimmäisenä. Mikko Perttu iskee tämän illan toisen osumansa Keupalle. Teki avausmaalin, siirtää Keupan 4-2 johtoon. Katsotaan vielä uudestaan, siitä Heljanko hyökkäys alueelle, laukaus epäonnistuu ja sieltä tulee sitten epäonnistuneen laukauksen jälkeen hieman onnekkaasti pomppii Mikko Pertulle ja sitten on vielä Koponen viime hetkellä saada maalansa väliin, mutta niin se vaan pomppaa vielä lavan yli. Tai ei, niin vaan ringe pitää kiekko alueella ja sieltä tulee seuraava maali! Eli ohjaa maali edessä ja sitten onko Perttu, joka kiekon pistää? Taitaapa olla muuten Mikko Perttu, joka iskee nyt sitten hatun täyteen tässä ottelussa. 3 maalia Mikko Perttu tähän otteluun ja nähdäkseni siellä myöskin kultakypärä Heljanko jälleen saa pisteen. Ottaako siinä? Katsotaan sinne maali eteen, kyllä siinä nähdäkseni ohjaa joka tapauksessa Mikko Perttu. Jopa hyökkäjälle tähän otteluun 3. maali. Kauden 4. osuma ja 3. tähän otteluun. Ja maalin taakse Kerkkänen. Sitten pääsee Keupa väliin ja nyt on paikka sitten ratkaista tämä ottelu. Sieltä tulee Mikko Perttu eikä laita 4. maalia, vaan syöttää kaverille. Mikko Perttu tilanteessa 3 riittää tähän otteluun, päättää Mikko Perttu ja Niko Kivelä ohjaa Pertun syötöstä tyhjään maaliin tämän ottelun. Taululle lukemat 7-4. Mikko Perttu 3+1 ja katsokaapa tätä tilannetta. Mikko Perttu saa tässä syötön. Harhauttelee siinä sitten kaverin pois tyhjä maali edessä, mutta en laita 4, vaan syötän kaverille, että Kivelä saa maalin aikaiseksi.